5 ja 6. Jatkamme lukusanojen taivutuksen tarkastelua. Tässä videossa katsotaan, miten lukusanat 5 ja 6 taipuvat eri sijamuodoissa. 5 ja 6 kuuluvat samaan sanatyyppiin, kuten sanat 1 ja 2, vesi ja käsi. Niissä tapahtuu samanlaisia muutoksia, kuten sanoissa 1 ja 2. Yksikön partitiivissa si otetaan pois ja partitiivin pääte tta tai tte lisätään. 5, 6. Minä tulin toimistoon 8:05. Harva ihminen puhuu 6 kieltä hyvin. Yksikön genetiivissä si otetaan pois ja lisätään de ja sitten pääte n. 5, 6. Lomalla me yövyimme 5 tähden hotellissa. Minä heräsin 6 aikaan. Kun otetaan genetiivin pääte pois, saadaan heikko vartalo 5, 6. Vahvassa vartalossa D muuttuu T:ksi 5, 6. Vahvasta vartalosta muodostetaan essiivin ja illatiivin muodot. Esimerkiksi illatiivi eli mihin muoto on 5, 6. Maaliskuu oli kylmin 5 vuoteen. Lakkovaroitus on jätetty 6 sairaanhoitopiiriin. Muut muodot muodostetaan heikosta vartalosta. Inessiivi eli missä muoto on 5, 6. Mitä voi tehdä 5 minuutissa? Huoltomies kävi 6 asunnossa. Adessiivi eli millä muoto? Viidellä opiskelijalla oli paljon virheitä. Minä ostin ranneketjun 6 sydämellä. Ablatiivi eli miltä muoto? Työpäivä loppuu 5. Me tapaamme 6 keskustassa. Ja nyt tietysti harjoitellaan vähän. Harjoituksessa on 2 osaa, jokaisessa osassa on 4 lausetta. Laita sanat 5 ja 6 oikeaan muotoon. Pienen tauon jälkeen näet oikeat vastaukset. Pysäytä video, jos haluat miettiä. Onnea harjoitukseen! Minä etsin kirjoja eri kaupasta. Sade alkoi. Veera osti hengen ruokapöydän. Janne lähetti kutsun kaverille.
Minä etsin kirjoja 5 eri kaupasta. Sade alkoi 5. Veera osti 6 hengen ruokapöydän. Janne lähetti kutsun 6 kaverille. Lääkkeen vaikutus kestää 4 tuntiin. Kakku jaettiin osaan. Bändin keikka alkaa jo. Poliisi kuulusteli miestä rikoksesta. Lääkkeen vaikutus kestää 4-5 tuntiin. Kakku jaettiin 6 osaan. Bändin keikka alkaa jo 6. Poliisi kuulusteli 5 miestä rikoksesta. Seuraavassa videossa käymme läpi lukusanojen 7, 8, 9 ja 10 taiputuksen. Tavataan silloin. Opiskelun iloa!